Heinäkuussa 2022 koittaa jälleen kerran semmonen aika tyypillinen video täällä kakkoskanavalla. Eli Juhisasin kakkoskanavan idea on siis se, että tänne on mukava laittaa tämmöstä fiilistelypätkää, vähän behind the scenes matskuu, ylijäänyttä materiaalia sun muuta. Eli käydään nyt vähän niinku lyhykäisyydessään läpi, että mitä kaikkea täällä niinku tallilla kautta hallilla nyt on sit kesän aikana tapahtunut. Meinaan siis niinku ainakin pääkanavaa paljon seuraavat on huomannut, että videoita ei ole ehkä tullut niin paljon kuin kesällä yleensä tullut. Eli mä oon pyrkinyt 2 videoa viikossa, halusin tehdä ehkä 3, mutta tässä on ollut aika isoikin juttu, ja nyt ei puhuta tästä kaverimuoposta, se ei ole iso juttu, se on vaan 500. Eli toisin sanoen siis bulju.fi, eli kaverin kanssa avattiin tuossa ensimmäinen kesäkuuta tänä vuonna, eli noin 1,5 kuukautta sitten bulju.fi-niminen verkkokauppa. Mitä se nimi meinaa, minkä takia teidän logo näyttää ihan joltain IT-firmalta. Eli jos mietitään, että bulju kovalla P:llä tarkoittaa niinku kauppaa, niin bulju pehmeällä P:llä paljon hauskempi, helpommin muistaa, lyhyt, ytimekäs, mutta se ei rajaa meitä myymään mitään tiettyjä tuotteita. Eli kaverin kanssa, kenen kanssa aloitettiin tää touhu, niin molemmat ollaan mopoiltu jo koko pieni ikämme. Meillä on varmaan yhteensä 10 vuotta kokemusta erilaista mopoista, kevareista, moottoripyöristä, sun muuta. Eli siinä mielessä oli tosi luontevaa lähteä myymään tällaista tavaraa. Ja sitten tosiaan se nimi on mun mielestä sellainen niin kuin hyvä toi bulju, että se ei ole mikään Juhiksen mopokauppa tai mikään muukaan, koska sitten jos me halutaan syksyllä myydä vaikka autojen lisävaloja tai talvirenkaita tai muuta, me voidaan myydä niitä siellä, eikä meidän tarvitse tehdä erikseen, että Juhiksen lisävalokauppa, Juhiksen moposakauppa. Tiedättekö, tätä me meinataan, eli kun me ei oikein tiedetä, mitä me halutaan 5 vuoden päästä myydä, ehkä se on jotain grillejä tai mopoja tai mitä se sitten ikinä onkaan, niin bulju on semmoinen hyvä neutraali nimi. Mutta se pointti, minkä takia mä kerron tosta niin paljon, niin on se, että toi verkkokauppa työllistää oikeasti todella paljon, niin kuin itse, niin mä oon tehnyt itse sinne sivut, mä oon tilannut kaikki tuotteet, kirjoitellut kaikki kuvaukset, ottanut kuvia, tehnyt somea ja muuta. Eli harmikseni en ole kerennyt tekemään niin paljon mopohommia, mitä olisin halunnut kesällä tehdä, mutta hyvä juttu tässä on se, että koko vuosi tässä on aikaa kuitenkin niinku. Mä tykkään ihan yhtä lailla vuoden ympäri tehdä kaikenlaisia hommia. Ensimmäinen syyskuuta mä sain viime vuonna avaimet tänne halliin, ja kohta on sitten tosiaan parin kuukauden päästä se vuosi kulunut siitä, kun mä tänne muutin. Eli paljon täällä on tapahtunut, paljon asioita on muuttunut. Syksyllä tuli autonosturi, nyt on tullut paljon vehkeitä ja muuta tänne. Verkkokauppa nyt uutuutena, mutta joka tapauksessa mitä täällä hallilla tai tallilla tapahtuu, niin mä luulen, että tätä tulee tämän loppuvuoden aikana muuttumaan vielä aika paljon. Just nyt kun on noin vuoden päivät ollut täällä hallilla, niin tietää vähän, että mitä täältä puuttuu, mitä tänne tarvitaan, mitä täällä on liikaa. Eli esimerkiksi kun tämä verkkokauppa alkaa nyt täällä pienessä nurkasta, mutta nyt homman nimi on se, että tässähän ei pakata niitä tilauksia, vaan idea olisi, että tuommoinen toinen samanlainen valkoinen hyllykkö, jos jollain on myydä tai tietää, mistä tollaisia saa, niin otetaan vinkkejä vastaan, käydään shoppailemaan. Eli tuommoisia hyllyjä tarvitsisi pari kappaletta tähän, että saataisiin tehtyä semmoinen tavallaan niin kuin seinä tähän, eli tähän tulisi semmoinen pieni huone, ja toiselle puolelle tulisi pressut tai vanerit tai jotain muuta. Eli se vähän vähentää tätä kaikumista, koska täällä hallillahan kaikuu, kuuluu varmaan videollakin, niin tähän saisi semmoisen bulju.fi-nurkkauksen, eli tuotteet saisi tähän niin kuin hyllyyn, tästä saisi nämä mopot pois, amikan pois, ton penkin pois, eli tämä olisi tosi hyvä, että tässä olisi sitten niin kuin pakkaustarvikkeet, pakkauspöytä ja kaikki, niin se olisi visio, että tähän tulisi sellainen nurkka, eli tästä lähtisi tämä mopohomma kokonaan pois. Eli koska tällä hetkellä täällä keittiössä on toi hupparivalikoima, okei, se saattaa jäädä tänne, mutta sitten tässä pöydällä, missä on aivan sekalaisesti tavaraa, niin tässä tulee niin kuin pakattua ne, niin toi ei ole kovin siisti, koska siihen kerääntyy paljon tavaraa, se täytyy joka päivä putsata, että siitä tulisi hyvä. Saatiin muuten komeita lakkeja, käykää tsekkailla 20 kappale, jos olette kesälakkiin vailla. Mutta joka tapauksessa noin varmaan jää tähän, mutta se, että pointti on se, että kun varasto on tuo nurkassa, pakkaustarvikkeet on täällä, vaatteet on täällä, se on vähän hankala, kun kaikki on vähän eri puolilla hallia, niin mä haluaisin, että ne olisi hallissa kaikki yhdessä paikassa. Eli sitten kun tulee tilauksia, niin tietsikka olisi siinä kone auki, mitä on tilattu tuottepakettiin ja postiin. Se olisi paljon tehokkaampaa sillä tavalla. Eli semmoinen pieni muutos tähän halliin on sitten tosiaankin tulos. Mutta mitä muuta? Tässä pitäisi nyt niin kuin tosissaan saada aikaan. Viime syksystä alkaen mä oon yrittänyt kehittää tätä työpöytäosioa, mutta siitä puuttuu edelleenkin esimerkiksi noi peitelevyt tuolta. Ne pitäisi saada siihen paikalleen ja kunnon työvalot tohon, mutta koska mä en saa niitä itse kytkeä tai vaikka saisinkin, niin en osaisi kytkeä niitä, niin ne täytyisi siihen vielä laittaa, että saisi tästä moponurkkauksesta vähän paremman. Eli tähän tulee sitten tavallaan se huoltoalue, mikä se nytkin on, mutta sitten se öljynvaihtoalue, niin se pitäisi tänne jonnekin erikseen keksiä ja maalata vaikka semmoinen musta läntti lattiaan. Meillä niin kuin huomaatte, lattia on aika vaaleansävyinen, seinät on aika vaaleita. Jos niitä öljyjä vaihtaa vähän siellä täällä ja tuolla, niin tässä käy kohta niin, että tämä koko halli on ihan ympäri kauttaaltaan musta ja se ei näytä sitten kivalta, kun on mustia käsitahroja
pitkin seiniä ja muuta. Eli sit kun öljyä on vaihdettu vähän välillä tossa, välillä tässä, välillä tossa, tuolla, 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 vähän kaikkialla öljyä vaihdettu, niin sit seuraa se, että tää on lattia aika ikävän näköinen tosi nopeasti. Niin semmonen päivitys pitäisi tehdä, eli öljynvaihtoalue selkeästi, esimerkiksi toi kädikin, joita on laskenut alle. Masai-projekti on vähän työn alla, sit tulee video kyllä pääkanavalle jossain kohin, eli tossa on noin osat levällään ja muutenkin tässä on nyt hommaa vähän. Meinaan tuli viime viikolla kaverin kanssa käytyy tuo pohjoisessa, oli tarkoitus ajaa 1600 kilsaa, eli 1000 mailia vuorokautta, mutta sehän meni vähän vihkoon, niin ajettiin vaan 1000 kilsaa päivää ja sitten takaisin 800 kilsaa, eli semmoinen 1800 kilsaa tuli kotarilla ajettua ja nyt täytyy sinne vaihtaa tuommoinen niin sanottu polttokumi alle, eli elämää nähneempi rengas, jota voi käydä sitten vähän suunnittelemaan, vaan en tiedä, se on 180 leveä, että tai kun se kiinni kenties ketjuihin, mutta se on sitten sen ajan muuri. Toka tapauksessa, ettei tästä videosta tullut liian pitkä, niin toivottavasti tykkäsitte nyt tästä lyhyestä selittelypätkästä, eli halliin on tullut paljon muutoksia, tohon pitäisi tulla se bulju.fi, verkkokaupan nurkka, tonne pitäisi saada toi työpöytä valmiiksi ja öljynvaihtoalue prätkille, mopoille, autoille, se voisi tulla johonkin tonne. Semmoista on lähiaikojen suunnitelmat, kotariin mä alan nyt huoltamaan, niin mä heitän sen nyt Vanteen paikalle ja tuommoista pientä katsotaan, jos itseasiassa video aikaiseksi, eli kiitti videon katsomisesta, tää oli tällaista selittelyä tällä kertaa, toivottavasti piditte. Iske kanava ihmeessä tilaukseen ja yläpeukku videolla. Ei siinä, palata asiaan.